ensinnäkään mun ääni on edelleen tällainen käheä. Mulla on siis nyt niinku 4. viikkoa, kun mun ääni on tällainen. Mut siis mä oon käynyt lääkärissä ja kaikki ei ollut anginaa, eikä kurkunpään tulehdusta, eikä mitään kokki juttu. Että siis mun ääni on tämmönen, sillä ei voi mitään. Eli siis mun kurkukin on tosi kuiva, mutta että en mä tiedä, aika näyttää sitten. Eli siis tänään on vähän niin kuin jo oikeastaan ollaan keskiviikon puolella ja mulla on ollut tosi kova siivoaminen täällä mun kämpässä. Että mä teen oikein siis todella suursiivouksen. Ja mä oon nyt saanut tätä mun olohuonetta ihan mukavasti siivottua. Ja keittiökin on saanut. Mulla on nyt siis, tiskikone ei varmaan saisi tähän aikaan olla yöstä päällä, mutta se itse asiassa lopettaa tuossa kohta, niin mä katon vielä tuossa keittiössä vähän noita juttuja. Se on ihan kun on niin kuin syyslomalla nyt tällä hetkellä, niin ei niin tarvitse nyt olla niin kauhean aikaisin nukkumassa. Tai että jos mä huomenna 8 herään, niin mä en ehdi tässä nukkua niin kuin jonkinlaiset yöunet. Mä oon alkanut rautatabletteja syömään, niin musta tuntuu, että oikeastaan, että en mä tiedä, johtuuko se siitä vai johtuuko se siitä, että mä oon niinku tervehtynyt vai johtuuko se nyt siitä, että mä oon ruvennut vetämään niitä rautatabletteja, että mä oon niin kauhean virteen oloinen. Niin kuin tässä nyt ollut tämän päivän ja eilisen ollut niin tosi semmoinen virteen olo, ei ole väsyttänyt päivissä eikä mitenkään. Että mulla on siis keskivaikea uniapneakin todettu. Sekin tässä on vähän sitten niinku, että se väsyttää, mutta täytyy kyllä sanoa, että ei ole kyllä väsyttänyt koko päivänä. En tiedä johtuuko siitä, kun on nyt koko ajan ollut liikkeessä. Kello tulee jopa 1 ja mä olen edelleen ihan pirteä. Noin, kyllä mua siitä pikkasen väsyttää, mutta ei kauheasti. Mut joo. Siis nyt mä vaivoitan kaikkia teille tässä. Eli siis tänään on todellakin jo keskiviikko ja kello on kohta 1:30 aamuyöstä. Eli ollaan siis keskiviikon puolella. Ja mulla on siis syysloma menossa. Ja mä teen suursiivousta mun kämpässä. Ja nuppu nukkuu. Tai mä tiedän nukkuuksen, mutta kuitenkin. Mä pistin jo tähden tuonne niin paloksi. Se saa siellä olla. Siis on ollut niin kuin koko vuoden tuossa, niin mä ajattelin, että antaa olla. Mitä mä sitä otan pois? Ja nyt kun alkaa olla pimeätäkin, niin voi pitää tommosia valoja. Mun mielestä tähtivalo nyt ei ole niin paha, kun se on ollut tuossa koko ajan, niin mä ajattelin, ihan saa. Ja nyt se tiskikonekin alkaa olemaan. Mä ajattelin, että mä olisin tyhjentänyt tiskikoneen, mutta ne on vielä vähän kosteita ne astiat. No aamulla sitten. Mä oon saanut, että keittiökin on jonkin verran siivottua. Ja siis tää on ollut niin, siis tää on niin hirveästi ylimääräistä varaa täällä mun kämpässä, että vähän sekin teki näitä suursiivouksia, että mä saisin kaikki ylimääräiset pois täältä. Että mulla on pitänyt tehdä tätä suursiivosta niin kuin tosi tosi kauan, mutta nyt vihdosta viimein mä sen teen. Ja mä toivon, että huomenna niin kuin kämppä olisi silleen niin kuin siisti. Kaapit tietenkin pitäisi, mutta ne nyt voi ne kaapit sitten myöhemminkin. Mulla on vaan kaveri tuossa käymään huomenna, niin mä vaan sitä sitten, että on kiva olla sitten kiva, kun se tulee tänne. Se tulee vasta 5:00, niin mulla on tässä huomenna sitten niin kuin aikaa. Mä yritän vaikka 8:00 herätä ja aloittaa heidän siivoamisen, niin uskon, että saisin siihen mennessä ainakin niin kuin siivottua ihan hyvin. Siinä on ainakin semmoinen niin kuin 8 tuntia, kun se tulee vai 9. Mut kuitenkin. Mä toivon, että mä olisin huomiseen mennä sen siivottua tämän koko kämpään. Joo. Mutta joo. En mä tiedä muuta.
mitä muuta voisin kertoa? Siis mä oon ollut 3 viikkoa siis kipeänä. Mä syyskuun alussa, siis olin siis niinkun, olisiko se ollut syyskuun alkua? Ei, nyt on lokakuu. Siis lokakuun loppupuolella, kun se sitten oli, mä siis lähdin kesken kaiken pois töistä, se oli torstai. Lähdin kesken kaiken pois töistä, mä tuli semmonen kuume olo. Sitten mä olin niinku sen loppuviikon pois töistä ja sitten maanantaina meni töihin, niin siis mut lähti ääni. Niin se ääni oli tämmönen sen jälkeen. Sitten mä olin sen viikon niinku pois. Sitten mä menin seuraavana maanantaina töihin. Sitten samana viikkoa torstaina mä tulin taaskin, mulla tuli kipeä olo, mä lähdin kotiin. Ja sitten mä soitin lääkärille, että lääkäri laittaa mun, kun pomo pyysi, että pomo ei enää uskaltanut antaa mulle sairaspäiviä. Niin sitten mulla on niinku, soitin lääkäriä, että mä tarvitsen niinku lääkäritodistuksen, kun johtaja vaatii sen. Sitten mä olin siellä loppuviikon pois, että maanantaina mulla on edelleen semmoinen tosi kipeä olo. Ja sitten mä soitin pomolle, että mä en ole edelleenkään kunnossa. Ja sitten mä menin lääkäriin ja mä olin siellä koko viikon pois. Multa otettiin kaiken maailman testejä. Otettiin korvat ja kurkkuja ja kaikki. Ja ei siellä oikein mitään ollut. No. Sitten loppuviikosta mä olin taas niinku ihan niinku, sit mä rupuin silmät. Mä rupeen silmät niinku, olemaan niinku kipeät. Se rupeaa rähmiin mun silmät. Sitten mä menin lauantaina, viime viikon lauantaina mä menin sitten niinku päivystykseen. Ja sitten siellä annettiin mulle silmätipat ja sitten se sanoi, että otat panadolia ja puranaa yhtä aikaa. Niin sen jälkeen, sitten sen lauantain jälkeen, niin mulla on oikeastaan ollut niinku tosi hyvä olo. Että no se lauantai oli aikamoinen sunnuntai, mutta sitten niinku sitten eilinen päivä on ollut niinku eka semmoinen päivä, että että niinku, ei ole yskä silleen, niinku häirinyt yöllä ja on pystynyt nukkuun koko yön. Ja tälleen, että viime yökin oli ihan kiva, kun sain nukuttua koko yön. Ei enää herännyt niinku kurkkuun juttuun, enkä herännyt niinku yskään. Että niinku, alkaa olla. Olo on tosi parempi. Mä en saisi oikeasti puhua, kun tää nyt ei kauhean hyvää tee äänihuulille. Mutta mä haluaisin nyt vähän kertoa mun elämästä tällä hetkellä, mitä se on. Ja mä kaipaan hirveästi tehdä YouTube-videoita ihan hirveästi. Olisi kyllä tosi ihan niin kuin tehdä oikein niin kuin YouTube-videoita, ettei ääni niin olisi täällä, että voisi käyttää sitä. Ei voi mitään tällaista elämää. Mut joo, todellakin mulla siis todettiin keskioikea uniapnea. Ja tutkimukset on vielä silleen kesken, että mä oon varannut lääkärisoiton. Lääkäri soittaa mulle, ei nyt perjantaina, mutta sitten perjantaina. Ja onneksi on silleen nukkariaika, niin ei tarvitse niinku poistua töistä. Että, kun se on kuitenkin puhelimen kautta, niin se on, siis, niinku, ei poistu töistä, vaan siis tarkoitan, että ei häiritse silleen työntekoa, kun se on nukkariaikaa. Niin voi sitten ihan rauhassa keskustella lääkärin kanssa. Ja sitten sen jälkeen varmaan sovitaan, se varmaan lähettää lähetteen siihen, kun mun keuhkot pitää tutkia. Ja sitten sen jälkeen, kun mä käyn keuhkotutkimuksissa, niin sitten sieltä varmaan tulee ne tulokset. Ja sitten mä varmaan saan sen laitteen, millä mä sitten niinku hengitän. Mä oon sitä, kun tää mun tykkää tuosta valosuudesta. Mutta joo, mutta semmoista kuuluu mun elämään. 3 viikkoa ollut kiveenä. Ja näin, että kyllä tää tästä. Kyllä mä tiedän, että mä saan mun ääneni takaisin vielä joku päivä. Mutta että se oli se sairaanhoitaja silloin viikko sitten maanantaina, joka otti multa niinku kurkusta näytteen. Niin sanoi, että hänellä on 6. viikkoa meneillä, ettei toimi ääni vielä kunnolla. Tää oli nyt tää mun 4. viikko, että katsotaan sitten. Mä todella toivon, että ennen joulua mun ääni on takaisin. Mut joo, en mä puhu tässä sitten sen enempää. Et mä nyt halusin vaan kertoa vähän tällaisista kuulumisista. Ja
Sitten mä tuun varmasti näyttämään teille videon, kun tää mun kämppä, mä oon saanut mun kämpän tehtyä niin kuin ennen kuin on suursiivauksen, niin mä haluaisin näyttää teille mun kämpästä, että kun täällä on noin kaikki seinälläkin kaikki sellaiset jutut, niin mä yritän ennen joulua saada kaikki tehtyä silleen, niin sitten. Mut joo. Eikä tässä kiitti paljon, kun jaksoit kuunnella mun hövätyksiäni, että mitä mun elämään kuuluu. Nyt tiskikone loppu, niin nyt mä voin laittaa sen pois ja lähteä nukkumaan. Alkaa vähän silleen väsyy. Joo. Mut hei, kiitti kun katsoit mun video ja nähdään taas seuraavalla kerralla.